Miksi lehdet vaihtavat väriä syksyllä? Minä en tiedä. No toihan on mielenkiintoinen kysymys. Selvitetään se. Syksyllä lehdet vaihtavat väriä, kun lehtivihreä hajoaa auringonvalon vähetessä. Vihreän värin alta tulevat esiin keltaiset ja punaiset sävyt. Samalla kasvi ottaa talteen ravinteita, kuten typpeä. No mistä me tiedetään, että se punainen ja keltainen väriaine on jo siellä lehdessä? No me näytetään se teille kotikonstein, eli me murskataan näitä lehtiä tässä, me laitetaan sinne etanolia ja tehdään liuos, jossa me nähdään ne väriaineet. Nyt mä dippaan suodatinpaperia liuokseen ja siirrän sen jälkeen etanoliin. Suodatinpaperilla parhaiten näkyvät keltaiset väriaineet ovat karotenoideja. Ne osallistuvat yhteyttämiseen ja suojaavat lehteä UV-säteilyltä. Jos halutaan näkyviin kaikki väriaineet, silloin meidän kannattaa käyttää vähän tarkempia instrumentteja, joita löytyy täältä kemianlaitokselta. Let's go! Okei. Okay. Ja tässä meillä onkin Marianna, joka tutkii kasvien ja lehtien väriaineita. Ja tässä taustalla on korkea erotuskyvyn nestekromatografi, jolla me saadaan tarkasti tietää, mitä väriaineita lehti sisällään pitää. Kasveissa on kahdenlaisia väriaineita, rasvaliukosia ja vesiliukosia. Mulla on tässä punaisesta lehdestä tehty uute, josta mä saan rasvaliukoset erikseen lisäämällä siihen heksaania. Väriaineliuos ajetaan tiheään pakatun koloniputken läpi, jossa väriaineet erottuvat toisistaan. Sen jälkeen niiden määrä voidaan mitata. Miksi kasvi sitten tuottaa punaisia väriaineita? On spekuloitu, että ne toimivat varoitusvärinä. Tuottamalla punaisia väriaineita kasvi osoittaa olevansa elinvoimainen ja kykenevänsä puolustautumaan tuholaisia vastaan. Eli lehti ei varsinaisesti vaihda sitä väriä, vaan vihreä väri poistuu vaan keltaisen ja punaisen tieltä. Minä haluan lisää tiedettä.